Suomessa kehitetylle jääsaunalle etsitään vientimarkkinoita Pohjoismaista, Venäjältä ja Keski-Euroopasta. Saunaa markkinoidaan erityisesti kesäkäyttöön. Eksoottinen elämyssauna esiteltiin tänään Lemillä. Lemiläisen kiuastehtaan pihaan nousee parissa päivässä kylmä kuutio. Hyvä. On järven jäästä tuolta Lapista pellosta. 30 sentin paksuisesta teräsjäästä on tarkoitus rakentaa Suomelle uusi vientituote. Kyllä, Euroopassahan on kova kysyntä tälle. Hyvällä tuurillahan se kestää koko talven sitten, jos pakkasia riittää. Mutta vajaan 20 kuution mallisaunan pitäisi toimia myös kesällä. Tästä on tehty ikkuna. Kaikki mahdoton tuntuu aina hienolta, jos se onnistuu hyvin ja toimii. Et kyllähän siinä niin lämpöä tulee molemmista suunnista kesällä, mutta jos seinä on tarpeeksi paksu, ei se niin äkkiä se jää sulaa. Tasoitetaan vaan tätä vähäsen vielä tätä pintaa, että saadaan... Jääsaunoja on Suomessa tehty ennenkin, mutta nyt keksinnölle haetaan laajempia markkinoita. Kilpailua ei pelätä, sillä jääveisto on vain harvoilla hallussa. Jäät on liukkaita ja painavia ja pitää koneilla, trukeilla ja liinoilla nostella niitä ja käännellä, niin kyllä meillä on semmoista erikoisosaamista. Nyt on nolla, että katsotaan nyt miten tässä käy. Jääsaunan kehittäjät eivät ollenkaan epäile, etteikö kymmeniä tuhansia euroja maksava likipitään kertakäyttöinen jääsauna menisi kaupaksi vaikkapa Keski-Euroopan hiihtokeskuksiin, taloustaantumasta huolimatta. Vähän pientä ylellisyyttä pitää aina olla ja jotain jännää semmoista, mistä puhutaan. Et eihän tässä kannata masentua, vaan päinvastoin etsiä hauskoja ja iloisia asioita. Ensimmäiset löylyt otettiin Lemillä iltapäivällä. No ei täällä ainakaan vilu tule. Jääsaunan tie voi tosin tyssätä ilmastonmuutokseen, luonnonjää kun on haettava yhä kauempaa.